Heippa, me ollaankin nyt vähän eri maisemissa, mitä yleensä kun ollaan tuolla maantien varressa ja moottoripyörät pauhaa, niin nyt on tuulen huminaa. Joo, me lähdettiin autolla liikkeelle tällä kertaa ja ajeltiin tuolta Ruotsin Lappia ja Hettaan ja eilen illalla käytiin siinä juhannustansseissa tuolla Vuontisjärvellä ja tänä aamuna tultiin sitten tuohon Pallashotellille ja siitä lähdettiin käpöttelemään takaisin kohti Hettaa. Joo, maisemat on kyllä mahtavat täällä, että silmä lepää, että täällä on mukava ihmisen olla. Joo, eli me kävellään tämä Hetta-Pallas-vaellusreitti toiseen suuntaan toki Pallakselta Hettaa ja tämä on semmoinen 55 kilometriä ja nyt täytyy sanoa, että näistä vaellushommista niin ei kyllä ole oikeasti hirveästi kokemusta, että lähdettiin aivan noviisina ja niin. Kyllä, voi sanoa, että aivan tavalliset taatelin tallaajat nyt jalkautuu polulle, että perus jotakin kävelylenkkiä kotona on tehty, mutta niitäkin laiskallaisesti, niin tämä on ihan mielenkiintoinen nähdä, että pystyykö tällainen pullamössö kansa vaeltamaan. Joo, ei ole kyllä minkäänlaista sitten taas suunnitelmaakaan, että kävellään aina niin pitkästi kuin jaksaa. Että täällä noita telttapaikkoja toivottavasti on sillä lailla, että kun väsy iskee, niin saadaan teltta paikalle. No ja ajatus on, että just nauttia tästä luonnosta, että ei nyt mikään suoritus edellä, vaan niin kuin vähän pysähdellen ja ihmetellen, että tulisi sellainen mukava kokemus tästä, ettei mikään semmoinen työmeininki päällä. Mutta me saatiin tässä eväät syötyä ja jatketaan taas matkaa. Sitten kun pysähdytään tonne ruokailemaan, niin jatketaan taas siellä juttua. Voi mun just oikein kieli pitkä. Mitä? 45 hehtaa. Jees, 8 kilometriä tepasteltu tuolta Pallakselta ja tultiin tähän Rihmakuruun. Ja tässä on tämmönen aika iso kota ja tuolla oli puuliiteri ja vedenottopaikka tuossa jonkun matkan päässä. Ja Vessat. niin paskahuussit oli tuossa, oliko ne hyvät? Oli ihan hyvät semmoset kompostoituvat. Paperi pitää olla itsellä.
Jees, tässä tehtiin sapuskaa ja syötiin ja nyt pitäisi jaksaa taas lähteä eteenpäin. Kuinka pitkästi jatketaan? Katsotaan, jos nyt jaksettaisiin toiset 8, niin tuleeko Yritetään. luvattua liikoja. Sitten palaillaan siihen asiaan lakkikourassa. Jatketaan matkaa. Moi moi! Joo, niin mä luulisin. No kroksit kyllä roikkuu tuolla vähän hassun näköisesti. Pitää niille katsoa varmaan joku parempi paikka. Pillikko tähän kameraan. No joo, käveltiin tuosta Rihmakurusta Nammalakuruun. Mitäs siinä olisi ollut? Ei ne hirveästi kilometrejä, mutta 3 kilometrin paikkeilla. joo, mutta aika semmoinen kivikkoinen nousu oli, että Semmoinen tunnin verran meni kävellessä, että sanon varmaan ihan ok tahtia. kyllä, joo, nuolakantamuksilla, että se viime hetken puntarointi jäi noiden rinkkojen kanssa, mutta mä veikkaan, että mulla on kutakuinkin 15 tai 16 kiloa, että Joo, varmaan hyvin samanpainoinen itselläkin. Että. No sitten seuraava etappi tästä olisi, en muista paikan nimeä, kilometrin päässä seuraava autiotupa ja sitten sitä seuraavan on 6 kilometriä. No, katsotaan. jo kello on 5 paikkeilla, että meille tulisi aika pitkä ilta, jos lyödään teltta tähän pystyyn tai siihen kilometrin päähän. Ja sitten jos me mennään se 6 kilometriä, niin se on varmaan 8-9, niin ollaan siellä. Niin. Kyllä aika poikki kyllä, että pikkasen kumminkin, ainakin mulla on ottanut tonne nivuseen vähän, että katsotaan Jees. tilanteen mukaan. Mutta tietysti jos hissukseen menee ja pitää paussia, niin toisaalta sitten jos menee jo kauhean varahin sinne telttaan mojumaan, niin Joo, sekin niin on on. vähän sitten. Tulee pitkä ilta. Niin on. Katsotaan seuraavalla etapilla. Jep. Joo, nyt ollaan tämmöisessä paikassa kuin Montelma ja tähän sitten loppukunto. Täytyy kyllä sanoa, että ei juuri olisi jaksanut pidemmälle. Joo, 14 kilometriä oli meidän päivän saldo ja sikapainavilla rinkoilla. Kyllä meillä tavaraa on, että. Joo. Mutta ihan hyvä saavutus. Että. Joo, ja sitten tuossa olisi ollut edempänä 2 huippua, vuontiskero ja lumikero. Joo. Ja aika kovia nousuja, niin säästetään ne nyt sitten huomiselle. Ja katsotaan sitten, mihin asti jaksetaan huomenna. Että Huomenna on aika kova päivä, että siinä pari naista, mitkä tulikin meitä vastaan, niin sanoi, että tuo oli rankka osuus tuo
Siellä on 2 tosi. No joo, toivottavasti tässä kuuluu jotakin, täällä tuulee aika lailla. Leiri on purettu ja nyt lähdetään jatkamaan matkaa tästä eteenpäin, että eiliseltä jäi sitten ne illan jutut pikkusen kesken. Meinas hyytyä kylmyyteen tämä GoPro ja no, mutta eipä siellä paljon tapahtunutkaan mitään. Käytiin syömässä tuolla kodassa ja nukkumaan. No joo, nyt alkaa toinen päivä ja nyt eilisestä oppineena niin vaatimukset ei ole kovat, että Hannukuruun on 13 kilometriä ja jos sinne päästään niin hyvä ja siitä kaikki eteenpäin on plussa. No niin, tuossa on nyt köpötelty yli tuo Vuontiskero. Ei paha ja tuumattiin, että yllättävän hyvin kuluki. Itse asiassa paremmin kuin se eilinen, että se oli vähän semmoinen tuskallinen päivä jotenkin. Varmaan nyt sitä tottumattomuutta ja vähän sellaista haparointia. Joo, nyt lähti kyllä sitten kone käyntiin ja tuossa pidettiin pieni paussi ja taas lähdetään sitten kävelemään tuonne vähän jyrkempään ylämäkeen. Tuumattiin, että tuossa pidetään tosi rauhallinen tahti nyt. Mä luin eilen pikkusen meni niin kuin vähän turhan kovaakin välillä. Joo, vaikea sanoa, mikä siinä sitten oli, että oltiin niin väsyksissä ja vähän tuntui, että kaikenlaista kremppaa, mutta ihmeesti sitä ihminen tottuu kaikkeen. Ja siis kyllä nämä voittaa nämä maisemat kaiken, niin kuin, että sitä unohtaa niin kuin oman ruumiillisen vajavaisuutensa, että kyllä täällä on niin hienoa, että joo, kelikin on tosi mahtava. Aurinko paistaa aivan tai melkein pilvettömältä taivaalta. Ja meillä ei tietenkään aurinkorasvaa ole. Ei palaakaan mukana. Mitäkö vettä? Tuliko aisaa lähtiessäni? Mutta ei muuta kuin jotakin yrittää pitää vähän päässä, ettei pää palaa. Mä panin hiustupot tähän vähän korvien lärpykköjen tämmöistä lipat. Okei, mutta jatketahan köpsöttelyä. Joo, sitten seuraavaksi mennään tuon Lumikeron yli ja siellä sitten pidetään ruokatauko. Siitä. Huhhuh. Mennään tänne mökkiin, täällä on niin harvoja. Joo.
Jees. Me pysähyttiin tuossa aika pitkä pysähdys Suaskurun, mikä kota. Joo, tommonen lepotupa, miksikä sitä nyt voi sanoa. Kyllä siellä nyt mahtuu nukkumaankin. Joo. Leveät laverit siinä ympärillä ja sellainen nuotiopaikka keskellä. Siellä ei viititty ruveta juttelemaan sen enempää. Sinne tuli porukkaa aika paljon sitten. Tai siis ei viititty ruveta kuvaamaan. Juteltiin sitten niiden kanssa siinä. Ja nyt kävellään tuonne Hannukuruun ja katsotaan ollaanko siellä vai jatketaanko siitä sitten vielä kilometri eteenpäin Pahakuruun. Mutta ihan ok mennyt tähän asti, että Joo. väsyttää, mutta siedettävää. Että Joo, selvitään. Sitten oli toisaalta kiva kuulla näitä vertaiskokemuksia, että ei ne muutkaan, kun me jotenkin ajatellaan, että täällä on hirveän hyväkuntoista porukkaa ja sport. Huomenta päivää Hannukurusta. no niin, huomenta. Onko nyt 3. päivä ja eilen illalla tultiin tähän Hannukuruun ja ei sitten enää jaksanut kuvata, millä oli sen verran väsyksissä. Saatiin tuossa syötyä ja Sitten mentiinkin maata ja nukuttiin kohtuu hyvin, että oli kyllä mahtava, kun sai suoralla laverilla pötkötä. joo, varmaan 11 tunnin yöunet. Me oltiin tuolla autiotuvassa yötä. Me tuossa pähkäiltiin, että mitä me tehdään ja käytiin katsomassa tuolla mäen päällä autiotupaa. Siellä ei ollut ketään, niin jäätiin sinne sitten. Oli hyvä ratkaisu. Ja ollaan reissun puolesvälis, että ihan ok. on Joo, mennyt. tästä jatketaan tuonne Sioskuruun ja siellä sitten ollaan seuraava yö. Jep, ei kun taas tennaroimaan. Joo. No niin, tuossa pysähdyttiin Pahakurulla. Se tuli aika pian tuon Hannukurun jälkeen, olisiko ollut parisen kilsaa. Ja siinä vähän levähdettiin ja se olikin hyvä, kun ripsasi vettä, niin kerkis laittamaan rinkansuojan, mutta ripsaisu oli ja meni. Se loppui siihen. Joo, nyt taas aurinko paistaa täydeltä terältä. Ja Joo. Tuolla meidän, mistä mulla on tultu Pallaksen suunnalla, on kyllä nyt näyttää, että pilvet roikkuu, että taitaa sillä suuntaan sadella. joo, ja aika lailla tulee pilviä tuolta meidän menosuunnassakin. Että tai vissiin vähän pidetään takkia päällä vielä ja rinkansuojaa. Joo, mutta nyt lähti kulkemaan, kun aluksi vähän tuntui, että jalat mulla oli nyt vähän pökkelöt, mutta kun pari kilsaa tuossa tepsutti, niin kyllä se taas lähti. Ja tokikin tämmöistä mukavaa paanaa kulkea. Niin, ei ole heti aivan kauheaa nousua. Mutta jatketaan. Mä en muista mikä seuraavaksi mahtaa olla joku tappuri tai joku semmoinen. Joo, kyllä sitä kohti. Eteenpäin. Mummot lumessa, mummot ja paapat. Noin, tuossa käveltiin pikkusen sadealueen alta ja vähän mennäs vaatteet kastua. Olisi ehkä pitänyt laittaa noin kuravaatteet tässä kohti, mutta Ei vaan jaksanut ruveta kaivamaan. joo. No, mutta täällä kyllä kuivaa äkkiä. Nyt rupesi taas hetkellisesti ainakin paistamaan ja tuolla edessäpäin, mihinkä nyt mennään. Niin Näyttäisi olevan ihan selkeää kivasti. kyllä se tästä.
Ja käännäs kameraa, että nuotteen tuntureitten yli me ollaan kämmitty. Joo, Vaikka mihinkä päin tuo nyt viisaa? Tuo sun kamera, mitä se kuvaa? Meitä vai tuntureita? joo meitä, mutta ei tätä voi katsoa äänityksen takia käännellä. Okei, joo. Joo, mutta vähän matkaa tässä noustaan ja hengästyttää pikkusen, mutta Kyllä edelleen vaan niin kuin yllättynyt, että kuinka hyvin helposti ollaan tämä jaksettu. menee. Että Joo. Kyllä, että tämmöiset tavisihmiset, sohvan valtaajat voi lähteä patikoimaan, että tekee vaan sitä omaa suoritusta, niin mikä siinä? Joo, ja ei täällä oikein semmoisia niin kuin 2 ja 3 päivän suorittajia ole tullut vastaan. Ei, Että... ei. Ja joku perhe siinä sanookin, että se mies oli aika urheilullisen näköinen ja koko perhe, että tähän olette mennyt enemmän kuin me per päivä, niin me oltiin tosi yllättyneet. Joo, polleaa aivan. Niin on, me ollaan sporttisia. Niin vissiin. Mutta Noin, mutta jatketaan seuraavalle taukopaikalle tästä. Siipudi. Joo. Noin, tultiin tähän sijouskuruun ja tässä ollaan sitten viimeinen yö. Tämä loppuu. Jotenkin vähän semmoinen haikea fiilis, niin uskomattomalta se tuntuu, kun että tämä on ollut aika rankkakin reissu, mutta ei kyllä niin rankka, että kyllä ehdottomasti me ollaan patikoitsijoita. Ellei Joo. nyt tapahdu jotain kauheaa kompurointia, saako tämmöistä sanoa tai uhota, mutta kivasti on mennyt kuitenkin. Joo. Tässä on semmoinen 8 kilometrin vielä rupeama tuon Pyhäkeron yli autioitu sinne, Pyhäkeron luontotuvalle. Ja... Joo, se on nyt kovin nousu sitten huomenna, että tuo Pyhäkero on tästä tunturijonosta korkein, että se on nyt 700 rapiat-metriä, niin se on nyt kovin kämpyröinti sitten tämmöisenä vähän niin kuin kirsikkakakun päällä huomenna. Joo, sieltä sitten päivätuvalta lipsutellaan mökille ja
reissu alkaisi olemaan taputeltu. Mutta onhan tässä huominen vielä. Kyllä. On upeat maisemat ollut, että aivan. Ei uskoisi, että Suomesta löytyy näin kauniita ja koskemattomia paikkoja. Ja ei ole mua ainakaan häirinnyt nämä turistitkaan. Mekin ollaan täällä turisteina. Että vaikka porukkaa on, niin ei liikaa. Tuo vähän huolestuttaa tuo Tuonne Sioskurusta ihan kohtuullisesti nukuttu yö tässä Puron rannalla. Huomenta täältä Sioskurusta. Ihan kohtuullinen yö täällä Puron rannalla. Ihana paikka. Joo, tästä lähdetään kävelemään tuonne Pyhäkeroa kohti. Tässä on ihan kohtuullisen kova tempasu vielä lopuksi, mutta enää 10 kilometriä jäljellä. Joo. Sitten ollaan mökillä. Mäkäriä on ystävinä aika kovasti. Joo, niitä oli täällä aika lailla hurjasti. Hyttysmyrkkyä kannattaa varata tänne. Joo, ja samaten telttailijoita oli tosi paljon. Laskitko sä 13 telttaa? 13 telttaa oli tässä Sioskurussa. Tämä on vähän semmoinen pullonkaula tuonne, kun useimmat menee niin päin, että Hetta Pallas, niin tämä on niin kuin eka tuon Pyhäkeron ylityksen jälkeen. Niin pakosta tähän kerääntyy sitten porukkaa. Mutta hei, muuta kuin kävelemään. Jes, sitä. Joo. Kääntyykö se tosta sitten?